Ja siellä on valmistaja, 2 tuomaria, kuten nähdään, ja kentällä 2 pronssiottelu. Ja molemmilla kentillä näyttää valmiilta ja ajanotto kello 15 minuuttia pyörähtää käyntiin nyt. Eli näin hyvä yleisö, arvon yleisö, alkaa tämän turnauksen viimeinen huipentuma. Kummallakin kentällä käydään hyvätasoista Reino lasten futista. Ja voittajat ottavat kultaa ja pronssia ja hävinnyt osapuoli hopeaa ja 4. sijan. Siellä Ball Boysilla heti todella vaarallinen tiukka tilanne. Ja siellä pronssiottelussa Nutcase siirtyy 1-0 johtoon, eli täällä alkaa heti tapahtua sitten. Ja siellä finaalissa myös on paha paikka, mutta Pikku Prinsessojen maalivahti kyllä esittää huikeita torjuntoja. Siellä heti ensimmäinen todella vaarallinen tilanne oli FC Ball Boysilla. Eli muistetaan, että liukkutaklaukset on kiellettyjä tässä, eli aivan oikein siinä Juha Heimonen Jämerällä tuomari otteella, opastavalla otteella. Hienossa fair play hengessä ovat joukkueet kyllä pelejä pelanneet ja eteenpäin menneet, että tässä ei ole kyllä ollut todellista urheilun juhlaa koko päivän ajan. Ja sää ei ole haitannut tahtia, vaan vääntö on ollut ihailtavaa täältä katoksen altakin seurata. Ja siellä finaalissakin maaliverkot heilahtavat Ball Boys 1-0. Molemmilla kentillä sattuu ja tapahtuu, eli nyt on näköjään lähdetty hyökkäämään rohkeasti ja äsken välierävaiheessa ollut kovempi puolustaminen on hetkeksi ainakin ehkä unohdettu, mutta maaleja tulee heti tässä ottelun ensiminuuteilla. Mutta peliaikaa on vielä runsaasti jäljellä, sillä on vasta pelattu vajaa 3 minuuttia ja kummallakin kentällä on jo saatu ensimmäisen maalin. Sä, Jippi. Sä. Suoraan. Siellä Espoon maalivahti esittää hienon torjunnan, eli kova pitki tuli, mutta kyllä se tuo muovinen kevytpallokin välillä tarttuu maalivahti hanskaa, vaikka tekee semmosia outoja arvaamattomia liikkeitä tuossa keneiteensä ansiosta. Eli kentällä 1 siis pelataan tämän vuoden loppuottelua, finaalia, ja tässä kentällä 2 sitten pronssiottelua, eli kummallakin kentällä on tasokasta lasten Reino Fudista nähtävänä. Aikatauluja ja huomisia ohjelmia muun muassa, niin niitä löytyy sitten halutessanne myös netistä, eli www.mmreiska.fi, niin sieltä löytyy otteluohjelmat ja kaikki huomiset aikataulut. Ja muuta infoa tästä huomisesta päivästä, eli sieltä voitte illalla vähän sitten katsella, että mihinkä aikaan kannattaa tänne askelille suunnata. Ja kyllähän täällä monikin aikana molemmat perjantai- ja lauantai-päivät koko päivän. Ja
jotkut sitten vielä tuon työnkin tuossa musiikkia sitä nautiskellessa. Eli tosiaan huomenna perjantaina iltana esiintyy Voice of Finland -finalisti Jesse Kaikuranta tuossa isossa teltassa ja kysyntä on ollut aika massiivista siihen, että mä uskon, että siellä tulee teltassa olevaa Lord-esti. Soittaa muun muassa Pelaajajuhli biisiä, mikä hyvin käy tähän meidän turnauksen henkilöön. Siellä finalistissa Prinsessoiden maalivahti vaan nappii palloja kiinni ja ei päästä vielä Ballboysia karkaamaan, vaan ottelut etenevät erittäin tasaisena. Ja siellä iskee Espoo tasoituksen 1-1, eli näin on pronssiottelussakin. Pikkusen putoo näköjään tällä selostaja kärriltä, eli 2-1 tilanteessa, eli se oli kavennus siellä. Taka-ajo on alkanut, Ukkometsot ovat kaventaneet ja hamuavat tietysti tasoitusta vielä tässä, kun aikaa kyllä ruhtinaallisesti riittää. Eli 9 minuuttia peliaikaa ja tämäkin taas sitten ratkaisuun asti. Ja näissä pronssi- ja loppuotteluissa poiketen, niin tässä pelataan 5 minuutin jatkoaika. Mikäli normaali peliaika on tasan 5 minuuttia jatkoaika ja sen jälkeen siirrytään rankkeihin. Eli tällä lailla mennään sitten näissä. Annetaan pelaamalla mahdollisuus näin. Ja siellä on lähellä jo tasoituskin Ukkometsoja tässä Kuuluttamon silmien alle. Ja se FC Ballboys taas finaalissa tällä hetkellä lievästi hallitseva osapuoli, mutta kyllä Pikku Prinsessat, tietysti kokemuskin heillä jo viime vuonna mukana olleena myös, niin ja muutenkin pelitaidot kehittyy entisestään, niin kyllähän tytöt on tuoneet mukavan lisävärin ja kovan joukkueen tähän lasten turnaukseen tänäkin vuonna. Toivotaan, että ensi vuonna saataisiin semmoinen 20 joukkuetta mukaan ja kertokaa toki ja viekää tätä terveistä, kun liikutte tuolla niin urheilukaveriporukoissakin, niin sitten taas ensi kesänä niin lasten turnauksesta saadaan entistä hienompi ja isompi tapahtuma kehitettyä. Koska kenttiä tässäkin tosiaan on mahdollista käyttää ja aikataulut pysyy. Kyllä siellä sattuu ja tapahtuu. Maalia ei hyväksytä. Tuomaristo on tiukkana. Sieltä molemmat tuomarit näyttävät, että ei maali. Maali mutta sääntöjen mukaan. Palkintojen jako tapahtuu sitten välittömästi näiden otteluiden jälkeen tässä Kuuluttamon korokkeella, eli joukkueet voivat sitten ja yleisö kokoontua tähän Kuuluttamon eteen ja meidän palkintomestarimme Mauno Huttunen varmaan on palkinnot valmiina ja äärellä ja siinä vaiheessa kun niitä ruvetaan kaulaan ripottelemaan ja varmaan joku missi siinä Maunon mukana sitten, että palkintojen jako sujuu nopeasti. Aikatauluissa on pysytty taas loistavasti ja itse asiassa ollaan pikkusen niin kuin etuajassakin, kun nämä 2 ottelua pelataan nyt samanaikaisesti, niin ei täällä kylmäsota välitellä. All Starsia jos valittaisiin, niin Pikku Prinsessoiden maalivahti olisi melko varma kyllä sillä maalivahtiosastolla on napsinut kyllä niin monta pahaa paikkaa. Siellä aina näitä ikäviä loukkaantumisiakin välillä sattuu ja se on valitettavasti tämä urheilun ehkä se yksi ainoista nurjista kuolista, eli nyt se on aina kopsattanut. Toivotaan, että mitään vakavampaa ja pahempaa ei kuitenkaan satu ja haavat nuollaan tässä illan aikana ja päästään nauttimaan tästä onnistuneesta päivästä, minkä olette ennen kaikkea te pelaajat aikaan saaneet. Ottelua jäljellä 5,5 minuuttia molemmilla kentillä ja tilanteet ovat siinä suhteessa vielä varsin tasapäisiä, että ratkaisuja ei ole kumpankaan suuntaan vielä tapahtunut, vaan tilanteet on maalin erolla mennään kummallakin kentällä. Jos jollain FC Ballboysin äidillä tai isällä vaikka olisi toimittaa Ballboysien pelaajaluettelo tuonne Petelle tulospalveluun pikaisesti, niin voitaisiin sitten joukkueiden nimellä kohta pelaajia kuulutella, koska jonkinnäköistä arvometalia kaulaan on hetken päästä tulossa, mutta teiltä puuttuu pelaajaluettelo, niin
toiveena olisi, että saataisiin nopeasti lista FC Ball Boysien pelaajista, niin päästään teidät sitten oikein nimelle. Joo. Jag skjuter så för aina. Tämä oli loistava sisäänajo taas myös meidän järjestelykoneistolle tässä tänään nähty vähän, ja huomennahan meillä sitten siirrytään muun muassa sähköisiin tulospalveluun, eli ei tarvitse päässä laskea ja tulokset näkyy sitten erinäköisellä monitoritaululla täällä ravintolakeukassa, kahvilakeukassa, vaikka kotisohvalta netistä tai mobiililaitteesta katsoo, eli tulokset löytyy sitten sieltä. 3,5 minuuttia vuoden 2012 lasten turnausta jäljellä, eli loistavaa oli, nopea oli natkeis hyökkääjä siellä, mutta Ukkometsojen maalivahti oli mies paikallaan. Ymmärsinkö oikein, että pikkuprinsessat, tuliko siellä maali? Onko peli tasa? 1-1, huikea, näin pitää finaalissa mennäkin, eli tasatilanteessa 1-1 edetään siellä finaalissa. Trilleri säilyttää jännityksensä loppuun asti. Saa. Ja aikaa on jäljellä 1:40, ja kuten tuossa äsken mainitsin, että mikäli varsinaisen pelin jälkeen tilanne on tasan, pelataan 5 minuutin jatkoaika ja täräyttää 2-1. Anteeksi tämä äänähdykseni, mutta sitä vanhana urheilumiehenä elää niin mukana näidenkin peleissä, että innostuu täällä. Molemmissa päässä soi, kun peli on jäljellä 1:20. Suurta hienoa draamaa kaarta viimeisillä hetkillä. Aika alkaa olla lähellä päättymistä, mutta vielä sattuu ja tapahtuu. Yksi minuutti peliä jäljellä, ja ainakin finaalissa on todella kutkuttavat siellä valmennusjohto ja vanhemmat kyllä kuristelevat käsiä ja hikoavat silmin nähdä, vaikka ilta on viilenemässä, sillä he johtavat 2-1, pikkuprinsessat 2-1 vielä johtavatta finaalia, ja ottavatko tytöt tosiaan arvokkaan komean kirkastavan viimevuotista menestystä. Espoo täräyttää pallon maaliin. Espoon Ukkometsot 20 sekuntia, kun oli peliä jäljellä, siirtyi 3-2 johtoon. Elikkä aivan huikea loppua. 7, 5, 2, 1, aika! Ja näin kummallakin kentällä viime hetkillä suurta draamaa ja ratkaisua, aivan loistavaa. Arvoisensa päätöksen saa tämä
aamuinen lasten turnaus, sillä Ukko-Metsot Espoosta pronssiottelussa vaalein 3-2 voittivat Matkeissin ja finaalissa Pikkuprinsessat 2-1 voitto Vesannon FC Four Boysista. Kentältä on löydetty siellä. Okei, ja nyt kun joukkueet ovat kätelleet rehdisti toisensa, pyydän niin yleisöä kuin pelaajaakin siirtymään tänne suunnittamon äärelle. On aika palkita päivän gladiaattori. Liuku. Missä se liuku on? Missä se liuku on? Niin. Ja hyvä, nyt Joukkuekuvahan tuosta pitäisi. Elikkä toivotaan, että